Helsingin taidehalliin on avautunut Kaija Aarikka-näyttely, jossa esillä on kattava läpileikkaus edesmenneen muotoilijan tuotantoon. Aarikka-tuotteet ovat monista kodista tuttuja ja todella suosittuja keräilyn kohteita. Aarikan tuotteet nousivat suosioon 1960-luvulla. No siinä oli paljon uutta. Silloinhan oli just päästy pula-ajasta ja sitten ihmiset halusivat koteihin jotain kaunista, mutta ei varmaan kovin kallista, että oli sellainen, tuli mieleen vaikka nuo peltipurkit, että se on niinku yksi sellainen. Mullahan on Kaija Aarikan niitä lasilautasia, pieniä ja isoja ja sitten niitä semmoisia kulhoja, jotka tuli 70-luvulla. Kaija Aarikka on edelläkävijä, että sinä aikana jo myös niin kuin naismuotoilijana, että kuinka laajasti hän on työskennellyt ja sisukkaasti ja lähtenyt rohkeasti kokeilemaan eri materiaaleja. Aarikan suunnittelemat puiset eläinhahmot ovat ilahduttaneet useiden suomalaisten koteja jo vuosia. Eläinhahmoista ikonisin on pässi, joka täyttää tänä vuonna 50. Se symboloi itsepäisyyttä ja suomalaisuutta ja siinä on puuta. Vuoden vaihteeseen asti esillä oleva Kaija Aarikka-näyttely on suurin esillä ollut katsaus Aarikan elämäntyöhön. Kaija Aarikka menehtyi vuonna 2014 ja näyttely on kunnianosoitus 60 vuotta kestäneelle muotoilijan uralle. No varmasti olisi ollut todella iloinen, että tämähän on ihan mieletön kunnianosoitus. Tosi innoissa, joo, ihan varmasti.